Vietnam! Haluatko lähteä maailman ympärässä matkalle? Stone Statuesin kanssa, Okei. Se on ehkä mahdollista, jos te toudutatte vain muutamaa hieman eriskummallista, mutta helppoa sääntöä. Olen varma, että te kaikki pystytte tähän, jos me yhdessä tämän teemme. Hei! Ammeni mie meinaa se! Mä tarviin teidät kaikki mukaan ja meinaan ihan joka ikisen täällä näin. Ole! Aina! Ja mä soitan, että... Niin kaikki tässä huoneessa hyppii ylös ja alas. Meidän tahdissa Markus ja Jenna näyttää teille vähän tahtia tänne. Voivat toisia kunnioittain mennä semmoista pientä piirileikkiä ja sitten tähän näin. Ehkä me ei demota sitä, että me päästään joskus sinne maailman toisellekin puolelle. Let's fucking go! Yritämme parhaamme! Oh, my God.
tanssia ja bailata yhdessä meidän kanssamme ennen lähiöpaloksia. Annetaan iso käsi lähiöpaloksille! Jukka, joka miksaa meitä, joka tuli tänne näin tuuraamaan meidän äärimmäisenä. Soittakaa Amors Attack, please. Amors Attack, please. Vähän. No niin. Ettei jos liian kevyet taskeleet, niin... We'll be right back.
Totaalisesti. Ihanaa, että Lähiöbotox tuli apuun. Anna mulle lainaa kamat, millä vetää, että saadaan nää bileet pystyyn. Joten iso käsi Lähiöbotox! Hey!
Kiitos.